iltaa kaikille. Kello tulee juuri 6. Mä oon Elina Saksala, Käpylän kirjastoyhdistyksen puheenjohtaja. Ja kerron vain parilla sanalla tässä alkuun pari käytännön asiaa. Pistän täältä listan kiertämään, laittakaa siihen puumerkki. Jos ette vielä saa meidän tiedotetta, laittakaa selvin kirjaimin myös sähköpostiosoite. Ja jos haluatte tukea tämmöistä toimintaa, joka on pyörinyt 23 vuotta suurin piirtein joka toinen tiistai, niin maksakaa meille 10 € vuodessa, eli liittykää jäseneksi. Ja helpoin tapa on laittaa ruksi tuohon viimeiseen ruutuun. Ja tästä liikkeelle, kiitos. 2 sanaa vielä 2 viikon kuluttua ohjelmasta. Silloin kuullaan Samu Nyströmin kirjoittamasta kirjasta, joka käsittelee suomalaisen vapaamuurariuden historiaa. Eli ensimmäisen kerran tutkija on päässyt tutustumaan vapaamuurareiden arkistoihin ja on syntynyt aivan mahtava, komea, hieno kirja. Ja haastattelijaksi tulee silloin Laura Kolbe. Tervetuloa silloinkin, mutta tänään meillä on aivan erityinen ilta. Meillä on käpyläläinen esikoiskirjailija, joka on syntynyt suurin piirtein niihin aikoihin, kun meidän tämä kirjastoyhdistys on perustettu. Tervetuloa Eino Taina. Ja haastattelijana avainkustantamostaan Kati, ja nyt mä en tiedä, miten se lausutaan, Sanekin suurin piirtein. Saunekin, selvä. Tervetuloa sinullekin. Ja näitä kirjoja on myynnissä sitten tilaisuuden päätteeksi. Kiitos kutsusta. Kiva olla täällä Käpylässä kotikirjastossa. Ja kaunista ja tunnelmallista iltaa minunkin puolesta ja hauska nähdä, että sää ei ole verottanut ihan kaikkia yleisöstä ja teitä on sankoin joukoin. Käydään Eino juttelemaan sun kirjasta, se laajenee. Se ilmestyi lokakuussa ja on saanut varsin hyvää palautetta ja kiittäviä arvioita. Kaiken lisäksi se oli Hesarin esikoiskirjapalkintoehdokkaana ja sai koko kisassa hienon kunniamaininnan. Miltä tämä sun esikoissyksy on tuntunut? No siis tosi jotenkin validoivalta ja palkitsevalta, ollut tosi erilainen syksy kuin koskaan aikaisemmin. Paljon hulinaa ja haastatteluja ja TV-haastattelukin, joka oli kummallista, mutta hauskaa. Semmoinen jollain tavalla joku sellainen rauha kuitenkin kaiken, niin kuin, kaiken kaoottisuuden keskellä on silleen, saapunut sieluun, että jotenkin sellainen olo, että nyt on niin kuin, nyt on saanut jotain aikaiseksi, tai että niin kuin, nyt on joku sellainen jälki jätetty, joka on sinänsä silleen iso juttu mulle, koska musta tuntuu, että niin kuin siitä asti, kun on ollut joku sellainen itsereflektion kyky, niin on ollut niin kuin, luomisen sellainen niin kuin eteenpäin vievä voima on ollut nimenomaan se, että jotenkin saa jätettyä jonkun niin kuin jäljen omasta olemassaolosta, niin nyt että on jotenkin saanut niin kuin, tällaisen konkreettisen kappaleen, niin se tuntuu tosi rauhoittavalta. Kyllä, jälki on jätetty ja se on kyllä upea. Mutta nyt kun ollaan Käpylässä, niin aloitetaan vähän Käpylä-asiasta. Täältä Käpylästä lähtee raitiovaunu, johon kertoja nousee tässä sun romaanin alussa, ja se ajaa halki kaupungin, ja on joulukuu ja taivas pimeä, asfaltti mustaa. Minkälainen rooli Käpylällä on sun teoksessa? No
sikäli keskeinen, että kaikki lähtee siitä liikkeelle. Jotenkin mulle on niinku, keskeistä kirjoittamisessa jotenkin tällaisten niinku kirjallisten kuvien luominen. Se, että mä voin luoda tällaisia niinku, mielikuvia, jotka tuntuu ja maistuu ja haisee ja on niinku, ei nyt ruumiillisia, mutta materiaalisia, niin sitten se oli siinä mielessä jotenkin intuitiivista lähteä liikkeelle tutusta ympäristöstä, jolloin ne ikään kuin mielikuvat, joita sitten lähtee siihen käsikirjoitukseen jotenkin rakentelemaan, on suhteellisen tarkkoja omassa päässä, että ehkä joku voisi pitää sitä laiskuutena tai silleen, että siinä missä joku toinen kuvittelee miljoon, niin mä tavallaan menin ehkä siinä mielessä siitä, mistä aita on matala, että mä niinku sijoitin tapahtumat tuttuun, mutta sitten se mahdollistaa niinku sen, että siihen tuttuun on mahdollista syventyä silleen niinku suhteellisen mikroskooppisella tasolla, ja sit mua kiinnostaa tavallaan, tai jotenkin tämän romaanin yksi sellainen ehkä piilevä teema, joka kulkee siellä niinku implisiittisesti läpi teoksen, on jotenkin ajatus siitä, että mitä kaikkea niin kuin yllättävää ja jotenkin outoa ja ehkä pelottavaakin niin kuin näennäisesti tuttu kätkee sisäänsä, että jos kertojalla on vilkas mielikuvitus, niin sit ikään kuin tälle kertojalle tuttu ympäristökin sit saa tällaisia ikään kuin yllättäviä sivupolkuja, jossa sit se tuttu näyttäytyy jotenkin ihan yhtä jännittävältä kuin joku tuntematonkin. Ja onhan paikalla valtava merkitys myös identiteettiin. Ajattelitko sä, että sä kirjoitat kotiseuturomaanin? En mä ehkä tietoisesti ainakaan ajatellut sitä niin. Ehkä ton kaupungin rooli on jollain tavalla sellainen, että monesti tällaisissa niin kuin nuoruuskuvauksissa tai coming of age teoksissa, niin se ikään kuin paikka, missä päähenkilö on, niin se näyttäytyy jotenkin nuhjuselta tai semmoiselta niin kuin ummehtuneelta, mistä ikään kuin haluaa pois. Et jos se on kotimainen nuoruuskuvaus, missä kertoja ei asu Helsingissä, niin sit yleensä Helsinki on se ikään kuin kiintopiste, mihin sit halutaan. Ja sit jos se on eurooppalainen romaani, niin sitten halutaan johonkin suureen kaupunkiin. Mutta sitten ehkä mä halusin ehkä osittain, en kauhean tietoisesti, niin halusin rikkoa jotenkin sellaista traditioa, missä niin kuin nuori ihminen haluaa pois, että tässä on pikemminkin niin, että se kotikaupunki, vaikka siellä on asunut koko iän, niin se silti ikään kuin kätkee sisäänsä niin paljon, että se on jo itsessään jotenkin aika pyörryttävä, niin sitten vielä ajatus siitä, että lähtisi johonkin suurempaan, ei sitten tavallaan niinku ehkä tämän kertojan niinku persoonaan sovi, että se tavallaan hiljaa koko kirjan ajan tekee niinku muuttoa Helsingistä tai Käpylästä Vallilaan, ja sekin on niinku hirveän iso juttu hänelle sit, kun siinä lopussa hän niinku läheisten tukemana uskaltautuu sitten niinku Vallilaan Käpylästä, mutta joo, että ehkä se niinku Helsingin ja Käpylän
rooli, jos miettii niin kuin identiteetin kannalta, niin oli jotenkin ehkä heijastella sitä tavallaan kertojan joka suuntaan laajenevaa niin kuin, mielenkiintoa ja mielikuvitusta, joka sitten niin kuin, säteilee kaikkiin suuntiin. No jatka tästä vielä kertomalla, että minkälainen tämä romaanin kertoja, minkälainen tyyppi se on? No se on 18-vuotias abiturientti, joka kuumeisesti etsii jonkinnäköistä yhteyttä. Se ei ehkä tälle kertojalle ei ole niin oleellista, että missä tavallaan muodossa se yhteys tapahtuu. Tarkoitan tällä sitä, että sillä ikään kuin ihmissuhteen statuksella, mitä haetaan tai metsästetään, niin se ei ole tavallaan niin oleellista, että se on ambivalenttia se, että etsiikö se rakkautta vai ystävyyttä vai jotenkin niin kuin, elämänkumppania, mutta et se niin kuin, kaikissa näissä ihmissuhteissa, mitä hänellä tässä teoksessa on, niin se ikään kuin yhteyden metsästäminen on keskeistä, ja sitten konkreettisesti se näyttäytyy tässä teoksessa niin, että hän usein löytää itsensä niin kuin pitkien keskustelujen ääreltä, että hän nauttii keskusteluista, niissä jotenkin se elämän merkityksellisyys kiteytyy ja yhteys syntyy ja keskustellessa elämä on jotenkin tälle kertojalle kaikista jotenkin niin kuin eniten totta, tai että keskustelut on niin kuin kaiken keskiössä tässä teoksessa, mut silleen pohdiskeleva ja ehkä vähän tällaiseen neuroottisuuteen kautta yliajatteluun taipuvainen välillä, että välillä se niinku mielikuvitus ja ajatuksen virta johdattelee sitten kertoen niinku inspiraation äärelle, mutta sitten toisaalta se saattaa myös niinku viedä sen johonkin ahdistukseen. Mutta joo, pään sisällä on paljon ja sitten yrittää löytää konteksteja, missä voi oksentaa kaiken sen pään sisäisen niin kuin sitten ulos. No kuinka paljon sä oot kirjoittanut tähän hahmoon sinua itseäsi? No sille tää niinku kaikista ilmeisin taso on varmaan se, että tällä kertojalla on niinku yhteneviä kiinnostuksen kohteita kuin mulla. Tykkää elokuvista niin kuin minäkin ja on kiinnostunut filosofiasta ja pohtii tai siis haluaa päästä Helsingin yliopistoon opiskelemaan filosofiaa, niin kuin minäkin halusin lukiossa ja sitten sinne pääsinkin. Että joo, silleen tämmönen niinku jotenkin status tai se miten hän näyttäytyy niinku puolituttujen silmissä on varmaan aika sama miltä tai miten mä näyttäydyin puolitutuille silloin kun mä olin 18 ja silleen perhesuhteissa on varmaan tosi paljon samaa, mutta ehkä sitten mitä tulee näihin niinku tapaan ajatella ja tällaisiin enemmän sisäisiin asioihin, niin siellä on kyllä paljon sellaista kärjistystä ja sellaista, niinku, että ehkä on ottanut omia piirteitä ikään kuin sysännyt ne siihen
tekstitiedostoa ja sitten alkanut vähän niinku tarkastelemaan niitä silleen, jolloin sitten siinä tapahtuu väistämättä tällaista niinku, venyttelyä ja niinku, ei nyt välttämättä karrikointia, mutta sellaista jotenkin, jotta sen teoksen substanssi olisi jotenkin vähän ehkä helpommin, niinku, jotta siitä olisi helpompi saada kiinni, niin sitten näitä niinku luonteenpiirteitä, jotka on tavallaan mulle itselle jotenkin vähän mysteerejä, niin niistä pitää jotenkin päästä irti, jotta niistä voi niinku luoda jotain sellaista kirjallista. No sä kerroitkin jo, että tässä on tosiaan paljon sua itseäsi, että se tapahtuu täällä Käpylässä. Mikä on sulle tuttu paikka ja tiettyjä tällaisia niin kuin yhtymäkohtia Kertojassa? Ja sä oot niitä kuitenkin muokannut aika paljon. Koitko kuitenkin, että niin kuin omakohtaisen aineiston käyttäminen on jotenkin erityisen helppoa, vai oliko se jotenkin erityisen vaikeaa tai ei miellyttävää? Ehkä se oli tavallaan helppoa jotenkin siihen pisteeseen asti, kun työsti tätä ihan vaan niinku itselleen ja niinku itekseen, että tavallaan että just silloin kun loi vaikka näitä vanhempien hahmoja tai ystävien hahmoja, niin sitten en mä hirveästi miettinyt sitä, että mitä mun niinku, vaikka omat läheiset tulee tästä ajattelemaan, että sikäli se oli niinku, jotenkin luontevaa, että ehkä sitä sitten alkoi niinku, miettiä siinä kohtaa, kun sitä tekstiä alkoi niinku, luetuttaa. Onko tullut palautetta? Kyllä, joo, siis on paljon, että silleen, mun perheessä sitä luettiin ja ystäville luetutin ja luin ääneen ja luin perheenjäsenille ääneen ja sain tosi paljon niinku sellaista jotenkin palautetta, missä oli oikeasti jotain sisältöä, että musta tuntuu, että se ei olisi ollut kauhean niinku jotenkin ravitsevaa, jos mä olisin saanut vaan sellaisia niinku olalle taputuksia, että hyvä poikani tai tällaista, että se oli niinku kiva, että sekä läheiset että perhe niinku antoi silleen palautetta, mutta tuosta omakohtaisesta materiaalista niin musta tuntuu, että mulle on aina ollut tärkeää jotenkin se, että jos mä oon kohdannut jonkun teoksen, mikä on ollut mulle niinku vavisuttava tai jotenkin pakahduttava tai niinku herättänyt suuria tunteita, niin sit mulle on ollut niinku jotenkin tärkeää ei nyt sille istuttaa se sama kokemus niinku mun läheisiin ihmisiin, mutta jotenkin musta tuntuu, että mulla on aina ollut pyrkimys niinku siihen, että jos joku asia on mulle merkityksellinen, niin sitten mä niinku tavallaan unohdan sen, että se ei välttämättä ole kaikille muille yhtä merkityksellinen, ja sitten mä niinku vaahtoon siitä asiasta mun läheisille, ja sitten mä niinku toivon, että se aiheuttaa mun läheisissäkin jonkun sellaisen ikään kuin liikahduksen tai nyrjähdyksen tai katkoksen, ja sitten jos näin ei käy, tai jos ne osoittaa jotain välinpitämättömyyttä tai sellaista niinku, jotenkin hällä väliasennetta, niin sitten mä turhaudun. Sitten on ehkä ollut sellainen, niinku, että kun tässä on paljon kulttuuriviittauksia ja viittauksia taiteeseen, niin sitten mä oon niinku, laittanut niitä tonne silleen, että nyt niinku jotenkin nyt ihmiset voi jotenkin löytää jotenkin sellaista taidetta, joka on, tai sellaista musiikkia tai sellaisia elokuvia, jotka on niinku mun mielestä objektiivisesti mahtavia, niin sit tää on tällainen systemaattinen tapa tehdä tätä, niinku, että hei, haluatteko te katsoa munkaan tämän leffan? Niin sitten, että just kun
paljon just on kyselty, että onko tämä niinku joku jotenkin, ilmentääkö nämä niinku kappaleet tai elokuvat jotenkin meidän sukupolvea, tai onko ne jotain zeitgeist-juttuja, tai niinku, että onko niissä jotain sellaista keskeistä, niin tämä teos ei niinku silleen väitä, että nämä olisi nyt meidän sukupolven niinku teoksia. Että kyllä se on enemmänkin vaan sitä, että mä oon niinku laittanut sinne itselleni merkityksellisiä juttuja, niin sitten sen takia jotenkin puhe siitä, Antti Manderin puhe siitä sukupolviromaanista, vaikka se oli siis tosi imarteleva, niin sitten mä heti aloin ajattelemaan tätä niinku, kulttuuriviittausaspektia, että se ei välttämättä niinku ollenkaan ilmennä meidän sukupolven. Tämä oli nyt pitkää polveileva vastaus. Kyllä, ja tuli jo vastaus muutamaan kysymykseen, mutta tässä nyt sitten sanoit, että tavallaan nämä niinku, musiikilliset tai taiteen elokuvan viittaukset, sä et koe, että ne olisi sellainen niinku, yksinomaan semmoinen sukupolvia tai sinun sukupolveasi ilmentävä asia, ja tätä on tosiaan kuvattu sukupolviromaaniksi, ja Antti Majander ei suinkaan ollut se, joka tämän ensimmäistä kertaa sanoi, vaan taisi tulla kustantamon puolelta tällainen ajatus, ja itse kyllä ajattelen vahvasti näin, että tämä on sukupolviromaani. Herättääkö se sussa mitään niin kuin muita ajatuksia, tai onko tässä kenties jotain muuta, mikä voisi kuvata sun sukupolvea tai sinun kokemustasi yhden sukupolven edustajana? No siis herättää tosi paljon ajatuksia jotenkin. Ehkä semmoinen ensimmäinen ajatus, mikä on tullut mieleen, jos on jossain kysytty tai jos siitä on puhunut ystävien kanssa, on jotenkin niinku, tavallaan sukupolvikokemuksen käsite tai sen niinku, pirstaloituminen, tai että kun ei ole tavallaan ollut ehkä pitkään aikaan mitään, niin jos puhutaan Helsingistä, niin ei ole ehkä ollut mitään jaettua sellaista yhtenäiskulttuuria, tai että niinku, kulttuuri on pirstaloitunut ja vaikutteita tulee sieltä täältä. Totta kai niinku, ollaan jotenkin länsimaisessa kontekstissa ja silleen, Netflix ja niinku, tällaiset jotenkin suuret mammutit varmasti niinku, ohjaa ajattelua ja käyttäytymistä johonkin suuntaan, mutta jotenkin semmoinen, tai että mä koen ehkä, että mulla ei ole tavallaan työkaluja sanoa, että mikä on mun oman sukupolven niinku, tai mun sukupolvea leimaava piirre tai niinku, ajattelutapa tai jotenkin, koska mä koen, että ehkä sellaista yhtä ei niinku ole. Että on jotain jaettua, mut on niinku paljon enemmän jotenkin kuplia ja saaria ja pirstaleita. Ja silleen, että tässä on jotain sellaista niinku, sisältöä, mikä ei välttämättä aukea niin kuin kaiken ikäisille, kuten vaikka meemit tai joku slangi tai näin, mutta niinku meemeistäkin milleniaalit on jo kirjoittanut, tai niinku Johannes Ekholmit ja kumppanit on niinku puhunut siitä, että sekään ei ehkä ole semmoinen, että mä en voi niinku ottaa sellaista lippua, jossa lukee, että olen kirjoittanut meemeistä, koska sekin on tavallaan tehty jo, et joo. Mutta kukaan ei taatusti ole kirjoittanut samanlaista meemiluentoa, joka on nimenomaan sitten myös niinku osoitettu vähän vanhemmalle sukupolvelle kertomaan, mitä ne oikein ovat ja mikä niiden merkitys on. Se on hieno kohta. Kiitos. Veikka Lahtinen ja Pontus Purokuru on kirjoittanut sellaisen meemifilosofia-pamfletin. Mä en ole sitä lukenut, mutta
musta tuntuu, että se on niinku vielä perusteellisempi jotenkin sisäänheitto meemien maailmaan, mutta ehkä romaanin kontekstissa se on ehkä ensimmäinen laatuaan. Kyllä. Ja kuvasitkin sitä, että et tavallaan halua olla tämmöinen niin kuin tämmöisen sukupolviromaanin ehkä taakankantaja tai sellainen, että se voi tuntua liian tai semmoiselta aika suurelta asialta, ja sitä se varmaan onkin. Se kuitenkin kuvaat tosi hienosti tässä sun esikoisromaanista tämmöistä kaiken keskeneräisyyttä, sitä miten kaupunki on aina keskeneräinen ja maailma on keskeneräinen ja minuus on keskeneräinen. Ja niin kuin kertojakin on niin kuin aikuisuuden kynnyksellä ja lapsuus on jäämässä taa ja aikuisuus tulossa tilalle. Miten sä itse kuvailisit, että minkälainen tämä maailma on, missä hän elää? Tai minkälaisia vaikeuksia siinä on kannettavana? Jotenkin nopeasti vielä tuosta sukupolviasiasta, että se on niinku se on tosi imartelevaa, tai että jos sellaisen leiman joku haluaa laittaa, niin en mä jotenkin aktiivisesti tee töitä, että kukaan ei niinku sitä jotenkin termiä tästä teoksesta käyttäisi, koska se jotenkin, jos se edesauttaa sitä, että ihmiset löytää tämän teoksen äärelle, niin se on totta kai hienoa, mutta just silleen, että on niin paljon erilaisia näkökulmia ja tarinoita ja jotenkin tapoja olla Helsingissä ja Suomessa, että se niinku, en halua ottaa sitä, mutta joo, haasteita on varmasti enemmän kuin nimeksi, tai että silleen ehkä tässä ei niinku edes päästä, tai tässä raapastaan ehkä sitä, että mikä kaikki tässä ajassa on pielessä, ja että ei ole niinku silleen niin kantaa ottava teos, ehkä enemmänkin pohdiskeleva. Mutta ehkä tämän kertojan elämässä jotenkin sellainen näkyvä niin kuin epävarmuutta luova tekijä on jotenkin ehkä kokemus siitä, että et ihmiset niin kuin jotenkin vähän niin kuin romahtelee ympärillä, ja et silloin niin kuin kotona on tosi hyvä olla ja siellä on niin kuin silleen kaikki hyvin, mutta et jotenkin nuoret, oma lähipiiri näyttäytyy ehkä vähän silleen semmosena, että mitenköhän mä nyt muotoilisin tämän, että pitää ikään kuin, kun se haluaa laskea näiden ihmisten varaan tosi paljon, koska se jotenkin näkee, että elämä konkretisoituu niissä niin kuin yhteisissä hetkissä, mutta sitten silloin ehkä tulee ahdistusta siitä, että voiko se laskea tätä omaa elämää näiden niin kuin ihmissuhteiden varaa, jos siellä näiden niin kuin toisten osapuolien elämissä on jotain selvittämätöntä tai sellaista niin kuin jotenkin hankalaa tai sellaista, mikä saattaa johtaa siihen, että nämä ihmiset niin kuin romahtaa tai jotenkin murtuu tai järkkyy tai näin, niin sitten mä koen, että se ehkä semmoinen yleinen epävarma ilmapiiri ehkä aiheuttaa sitten kertojalle ahdistusta myös, ja sitten totta kai nämä isot niinku megatrendit silleen lymyilee siellä taustalla, että tämä ei ole niinku ehkä ensisijaisesti tämä henkilö, jos semmoinen vaikka tosi niinku eksplisiittisen ilmastoahdistunut, mutta että se siihen kuitenkin viitataan siihen niinku jotenkin lopullisen tuhon mahdollisuuteen ja siihen, että miten se rajapyykki koko ajan tulee lähemmäs ja lähemmäs, ja että ehkä mä koen, että se on niin tavallaan iso ilmiö, että siitä on hankala kirjoittaa, jolloin sit se ehkä on täällä niin kuin teoksessa just enemmänkin sellaisena nimeämättömänä uhkana, ilmastonmuutos siis,
ja luontokato, että se on niinku, se on sellainen asia, mikä myös niinku meidän sukupolvea koskettaa tosi paljon ja jotenkin ehkä mä ajattelen, että tämä kertoja olisi luonteeltaan sellainen, että vaikka tässä teoksessa kaikki jää vähän auki, mutta jos se niinku jonain päivänä löytäisi itsensä sellaisesta tilanteesta, että kaikki olisi ikään kuin hyvin ja kaikki ystävät vois hyvin ja oma jotenkin mielenterveys olisi tasapainossa, niin sit musta tuntuu, että aika nopeasti se menisi sit kuitenkin siihen, että se niinku maailman tila, jotenkin ekokatastrofit ja sodat ja niinku epätasa-arvo ja äärioikeisto ja mitä näitä nyt on, voisi luetella pitkän litanian kaikkea, niin musta tuntuu, että sitten ne tavallaan nousisi sellaiseksi jotenkin ukkospilveksi tämän kertoja ylle ja sitten olisi taas niinku semmoinen jotenkin vähän ankea olo, mutta joo, nyt mä unohdin sen kysymyksen. Niin mäkin. Mä itse olen ajatellut näin, että sulla on tosi vähän tämmöisiä niinku tähän aikaan tai tämän ajan yhteiskuntaan viittaavia asioita, että esimerkiksi ei puhuta mistään koronasta tai maskeista tai koulusuluista tai Trumpista tai Yhdysvalloista tai mistään tällaisesta, että se tekee sun teoksesta myös sellaisen hyvin niin kuin ajattoman, että ehkä siinä myös on joku sellainen, minkä takia sitä on helppo pitää semmoisena niin kuin myös tietyllä tapaa sukupolviromaanina, että se jotenkin niin tiukasti kuvaa sitä, mitä me nyt eletään, vaan että se jotenkin nousee myös kaiken semmoisen niin kuin yksityiskohtien yläpuolelle. Mutta ehkä semmoinen niin kuin tietty ahdistus, mikä näistä nuorista jollain tavalla kumpuaa, niin se on ehkä tunnistettavaa ja toki ikävää. Mutta puhutaan vielä tuosta ystävyydestä, että se on aika tärkeä teema tässä kirjassa ja siinä sä myös vähän kirjoitat niinku traditiota vastaan, että monesti nuorten kokemukset kertoo semmoisen niinku romanttisen rakkauden etsimisestä ja onhan tässä sitäkin, mutta tämän niinku teoksen toinen päähenkilö on Riffa-niminen henkilö. Kukas hän on? Riffa on semmoinen tyyppi, johon se tutustuu silleen sattuman kautta. Tässä romaanissa päähenkilön tai kertojan rakas ystävä Selma tuo tämän Riffan näiden kantabaariin ikään kuin vähän niin kuin silleen näytille, että tässä on nyt tällainen hassu tyyppi, johon mä tutustuin ja sitten Selma on jotenkin niin humalassa, että se lähtee kotiin ja sitten tämä kertoja ja Riffa jää sitten vähän niin kuin sattumalta kahdestaan sinne kapakkaan ja sitten ne ei niin kuin ehkä sit kumpikaan hirveästi halua juoda siinä alkoholia, ehkä Riffa varsinkaan, ja sitten ne on vähän silleen kiusallisessa semmosessa niinku, että mitäs tässä nyt pitäisi jotenkin ja pitäisikö tästä nyt lähteä kotiin. Mut sitten se Riffa alkoi sanoa sellaisia tosi hassuja ja niinku osuvia juttuja, jotka tuntuu jotenkin niinku yhtä aikaa tosi tarkkanäköisiltä, että niinku, hauskoilta ja sitten se kertoo alkaa tuntea jotain sellaista niinku, tosi suurta jotenkin nimeämätöntä vetoa siihen Riffaan ja sitten sillä Riffalla ei ole ehkä tällaista niinku, mitä mä nyt sanoisin jotenkin välttämättä sen niinku jotenkin tavallaan sosiaaliset taidot tai joku semmoinen niinku käytöstavat tai semmoiset normit, niin sillä ei välttämättä ole niinku, silloin saattaa ehkä olla ymmärrys niistä, mutta sitä ei vaan niinku kiinnosta, että se haluaa niinku suoraan mennä asiaan ja sanoo
jutut sellaisenaan ikään kuin silleen, miten ne tulee hänen mieleen. Ja sitten musta tuntuu, että tää niinku sit jotenkin on jotain sellaista, mihin se kertoja ihastuu. Ja sitten se aika nopeasti jotenkin intensifioituu se niiden ystävyyssuhde ja sitten ne löytää itsensä niinku, jotenkin halkomassa aikaa ja jotenkin arkea tällaisilla niinku, mittaamattoman pituisilla keskusteluilla, jotka tuntuu olevan molemmille niistä niinku tärkeämpää kuin mikään muu. Ja sitten siinä ehkä jotenkin elämän realiteetit vähän niinku hämärtyy ja sit se on ehkä siinä mielessä vähän niinku liian intensiivinen suhde, että se niinku jotenkin, no joo, ehkä tää menee nyt jotenkin spoilaamiseksi, jos mä nyt alan käymään kaikki vaiheet läpi, mutta joo, niinku intensiivisestä suhteesta, mutta tärkeästä suhteesta on kysymys. Kyllä he molemmat selvästi rakastavat keskusteluita ja ehkä myös niinku tavallaan antavat toisilleen siinä keskusteluissa jotain, mitä ei välttämättä helposti saa muualta. Että heidän keskustelut on tässä niinku aika ydinjuttuja tässä romaanissa. Ajatteletko, että keskustelu on jotenkin erityinen asia nimenomaan nuorelle ihmiselle? Mitä sillä saa? Kyllä mä ehkä ajattelen, että se on. Mun yksi perhetuttu jotenkin kysyi multa, että siis ihminen, joka on niinku oikeasti aikuinen, tai silleen, että niinku, jolla on lapsia ja joka käy töissä ja tälleen, niin se kysyi multa, että niinku, kävikö sä oikeasti tollaisia keskusteluja, niinku, tai että mistä nämä, niinku, oliko sun kokemus jotenkin se, että oli niinku tällaista jotenkin aikaa keskusteluille ja sitten mä olin jotenkin silleen, että joo, että kyllä mä niinku lukiossa jotenkin tuntuu, että silloin niinku täysikäisyyden kynnyksellä tuntui, että keskusteluille oli tosi paljon aikaa ja niihin myös hakeutui. Ja sitten se mun perhetuttu oli jotenkin silleen, että joo, että mäkin niinku hämärästi muistan, että silloin 18-vuotiaana niitä kyllä oli, mutta ei niitä kyllä ihan hirveästi sen jälkeen ollut. Ja sitten mulla tuli jotenkin sellainen kauhu, että tapahtuukohan sitten joku sellainen niinku, en mä tiedä, miksikä sitä nimittäisi, joku semmoinen, että joku konventionaalisuus tai niinku jotenkin arjesta selviytymisen ehdot niinku tulee niin silleen iholle, että sit ikään kuin jättäytyy pois sellaisesta niinku vähän jotenkin kuluttavasta tai niinku venyvästä tavasta olla, jossa vaan niinku pölpätetään ja puhutaan ja hengaillaan ja jotenkin lojutaan ja niinku, vaan niinku röhnötetään ja niin ehkä tämä on sitten oodi sellaiselle tavalle olla, että kun elämme nyt niinku sellaisessa jotenkin aika hektisessä ja kiihtyvässä ja reaktiivisessa ja niinku nopeatahtisessa maailmassa, niin sitten ehkä mä ajattelen, että keskustelut on sitten joku semmoinen väkivallattoman vastarinnan muoto, tai että keskustelut voi olla niinku ylipäänsä laiskottelu ja lorviminen voi olla semmoinen niinku tosi jotenkin niin radikaali voima, jota tässä nyt niinku suosittelen, että unohtakaa kiire ja jotenkin korvatkaa se jollain sellaisella lojumisella. Erittäin hyvä neuvo meille itse kullekin. Ja jää nähtäväksi, Eino, että mitä keskusteluille tässä elämässä sitten tapahtuu, että loppuuko ne vai kuuluuko ne vaan
nuoruuteen, mutta ehkä sinun puolesta en olisi huolissaan. Nimittäin tämä romaani oli myös mulle toimittajana hyvin erityinen, ja ehkä juuri sen takia, että mulla jäi tästä sellainen olo ja tunne, että tämä on toimitettu keskustellen. Että mä sain sun kanssa keskustella tosi pitkään ja me juteltiin monista asioista tämän niin kuin toimitustyön ohessa ja se oli todella antoisaa. Ja sitten se on myös hauskaa, että tämä itse kirja on tällainen niin kuin keskustelu, että sillä on varmasti sinulle hyvin suuri merkitys ja tuskin se tulee loppumaan. Mutta yksi asia, mistä me juteltiin, oli tällaisten niin kuin sukupuolittavien sanojen käyttö. Että en tiedä, pistääkö se tuosta tekstistä silmään, mutta sä oot käyttänyt siinä harvinaisen vähän sanoja, kuten nainen tai mies, ja se oli tietoinen ratkaisu. Mutta oliko se helppoa tai edes mahdollista? Se oli jotenkin, tuntui, että se oli suhteellisen luontevaa. Et jotenkin musta tuntuu, että mä en ehkä, tai että mä oon sikäli niinku, mielestäni onnekkaassa asemassa siinä mielessä, että mun ei niinku omassa lähipiirissä tarvii ihan hirveästi välttämättä pohtia niinku näitä kategorioita. Tai et jotenkin yhtäältä me niinku ystävien kanssa puhutaan tosi paljon niinku, jotenkin sukupuolesta ja sen moninaisuudesta ja sukupuolikokemuksesta ja niinku seksuaalisuudesta ja sen kirjosta, joka on tosi tärkeää ja joo, se on tosi tärkeää niin kuin kaikenikäisille pohtia näitä kysymyksiä, koska ne on jotenkin monet käsitykset on pinttyneitä ja aikansa eläneitä ja ne pitää uudelleen järjestellä, mutta sitten toisaalta mä niin kuin koen, että mä saan tavallaan silloin kun mä oon mun rakkaiden ihmisten kanssa, niin mä saan jotenkin elää silleen, että mulla on semmoinen kokemus siitä, että ihan hirveästi ei tehdä oletuksia, mikä on aika vapauttavaa, koska mitä on puhunut silleen monien ihmisten kanssa, jotka tulee vaikka jostain muualta tai niinku, en mä tiedä, konservatiivisemmista ympäristöistä tai näin, niin sitten semmoinen, että joutuu koko ajan olemaan niinku oletusten kohteena, niin voi olla aika tukahduttavaa. Niin sitten mä jotenkin ajattelin, että ehkä tässä niinku mä nyt yritän luoda jotain tavallaan uudenlaista tapaa käyttää kieltä, että häivyttää ikään kuin tiettyjä kategorioita ja korvaa ne ehkä jollain uusilla tai sitten ei korvaa niitä millään ja antaa sitten lukijan tavallaan niinku, ei ehkä olettaa, mutta tehdä jotain johtopäätöksiä. Mutta joo, mä muistan, meillä oli se semmoinen hahmokeskustelu. Me puhuttiin pitkään siitä, että missä kontekstissa ikään kuin voi käyttää sanaa hahmo, mikä oli musta tosi mielenkiintoinen keskustelu ja se oli semmoinen jatkuva teema. Musta tuntuu, että me palattiin siihen ja sitten me mun mielestä päädyttiin semmoiseen tosi jotenkin hyvään konsensukseen siinä, että sitä hahmoa oli sit kuitenkin ehkä vähän turhan paljon siellä, jolloin se romaanin maailma ehkä sitten alkoi näyttäytyä siltä, että kaikki ihmiset, joita se ikään kuin havaitsee tai ihmiset, jotka kävelee sitä vastaan tai jotka se kohtaa, niin on vaan sellaisia niin kuin kangastuksia. Mutta mä oon nyt lukenut Mikko Rimmisen pölkkyä tässä viime aikoina tai viime päivinä, ja siinä kyllä viljellään tosi paljon sanaa hahmo. Ja sitten mulla tuli jopa pari kertaa sellainen että Mikko Rimminenkin käyttää sitä tosi paljon, mutta joo. Ehkä se on sitten uusi suunta ja
seuraavassa romaanissa voit onnistua paremmin siinä. Mutta jotenkin tuntuiko susta, että jotenkin tekstissä tällaiset asioiden ilmaisu tai kategorioiden määrittely olisi vaikeampaa kuin vaikka puheessa? Tosi hyvä kysymys. Mä en tiedä, osaanko mä vastata tuohon. Niin, ehkä sille kirjoittajana niin teksti sallii sen, tai että mulla voi olla etäisyys niihin tapahtumiin. Voin ikään kuin rauhassa pohtia sitä, että miten mä näytän henkilön X, miten mä kuvaan sitä tai millaisen toimijuuden mä vaikka annan sille tai näin, niin sitten se, että mulla on aikaa pohtia, on toki niinku hyvä juttu, tai että silloin sattuu ehkä vähemmän sellaisia jotenkin kiusallisia niinku hätiköityjä väärinymmärryksiä. Mä en tiedä saako tästä kiinni, mutta sitten niinku dialogissa oikeassa elämässä vaiheet voi seurata tosi nopeasti niinku toisiaan ja voi tapahtua yllättäviä jotenkin väärinymmärryksiä tai jotenkin niinku olettamuksia tai jotenkin sellaisia tilanteita, mitkä on tosi tai mitkä kuuluu niinku kommunikaatioon ja kohtaamisiin ja dialogiin, että se epäonnistuu aina välillä ja se on tosi ok ja siitä pitää vaan niinku oppia eikä siitä jotenkin pidä katkeroitua. Mut joo, että tekstissä on niinku enemmän, mä sanoisin enemmän ehkä aikaa silleen pohtia näitä kysymyksiä, jotka on tosi tärkeitä. Joo, mä en tiedä vastaisiko tää nyt ollenkaan sun kysymykseen, mutta... Kyllä. Puhutaan vielä toisesta tällaisesta, mitä me pohdittiin, kun sä kirjoitit tätä kirjaa. Me mietittiin joitain sellaisia niin kuin eettisiä kysymyksiä, että saako jotain kirjoittaa tai onko hyvä kirjoittaa tällaisia asioita tai ajatuksia näkyviin. Niin koitko sä kirjailijana tai kirjoittaessa sellaisia epämukavia tunteita, että sä haluat jotain sanoa, mutta et ehkä halua, tai onko se nimenomaan sun niinku velvollisuus kirjailijana mennä myös epämukavuusalueelle, ja ajattelitko sä myös lukijaa, että minkälaisia tunteita hän joutuu ehkä käymään läpi? Tosi tärkeä kysymys. Ja musta on tosi kiva, että sä kysyit koska tää on aihe, mistä ei ole ihan hirveästi vielä jotenkin puhunut ehkä yleisön edessä. Mut joo, kyllä mä koen, että mun ei nyt välttämättä velvollisuus, mutta jotenkin jos mä haluan niinku tarkastella, tai jotenkin jos mä kirjoittajana on ottanut tehtäväkseni tarkastella ihmisyyttä, niin se olisi jotenkin tosi värittynyttä ja ehkä tekopyhää, jos mä en ikään kuin avaisi aisteja ja silmiä myös niille niin kuin ihmisyyden vaikeille ja jotenkin pimeille puolille. Ja sit jotenkin musta tuntuu, että kans semmoinen neuroottisuus on ehkä yleistynyt, tai että tuntuu, että neuroottisuutta on niinku tosi paljon jotenkin omassa lähipiirissä, niin sit ehkä toi on myös sellainen niinku, tai että toi kertoja käy aika paljon sellaista sisäistä dialogia, mikä sisältää ehkä tällaisia vähän niinku jotenkin pakkoajatusten kaltaisia niinku vaikeita ajatuksia, jotka sitten saattaisi helposti
kääntyä siihen suuntaan, että se kertoja alkaa pohtia jotenkin sitä, että olenko nyt ihmishirviö, kun näitä juttuja pohdin, mutta sitten sen on ehkä pyrkimys tavallaan muistuttaa lukijaa siitä, että nämä on ajatuksia ja oli ne niinku sit jotenkin kuinka synkeitä tai kieroutuneita tahansa, niin niillä on ehkä joku syy, miksi ne nousee pintaan, ja sitten se ei ehkä hyödytä niinku mitään, että niitä rupeaa työntää pois niinku väkivalloin, vaan että ehkä ne synkätkin tai jotenkin kierrotkin ajatukset haluaa jotain huomioon tai niinku ehkä jopa huolenpitoa. Toi kuulostaa tosi oudolta, mutta jotenkin silleen, että niinku kaikki puolet on tärkeää käydä läpi, jos haluaa jotenkin elää elämää silleen itselleen ja muille niinku rehellisesti, ja semmoinen kokonaisvaltainen rehellisyys niinku itseä ja muita kohtaa ei ole välttämättä aina kauhean helppoa, mutta kyllä se varmaan kannattaa. Ja silleen, totta kai sit kun aloitettiin, niinku, tai sit kun tavallaan tästä tuli semmoinen pöytälaatikko käsikirjoituksesta muodostui jotenkin, tai se alkoi konkretisoitua, että oikeasti tulee, niinku, että ihmiset lukee tätä, niin totta kai sit sitä alkoi ajattelemaan niinku eri tavalla, että mitä tässä nyt voi sanoa ja mikä kaikki pitää ottaa huomioon, ja on tosi tärkeää ottaa mahdollisimman moni asia huomioon ja mahdollisimman moni näkökulma huomioon. Ja siinä nämä meidän niinku keskustelut oli kyllä tosi tärkeitä. Ja musta niinku ylipäänsä kirjoittajan on tosi tärkeä pohtia niinku aktiivisesti tällaisia niinku jotenkin proosan tai niinku kirjoittamisen etiikkaan liittyviä kysymyksiä, kuten sitä, että kenen tarinoita voi kertoa ja niinku miten kenellekin annetaan tilaa ja millaisia toimijuuksia kukakin saa. Ja tässä nyt on tavallaan kertoja, joka ikään kuin suodattaa näkemäänsä, että tässä ei niinku, että mä en astu kenenkään sellaisen saappaisiin, joka olisi jotenkin mulle täysin tuntematonta, että mun ei tavallaan tarvinnut niinku sitä pohtia, että voiko mä nyt, tai että onko se sopivaa astua tällaisen ihmisen saappaisiin, mutta tässä on niinku, esimerkiksi Riffan hahmo on niinku, hänellä on maahanmuuttajataustaa ja sillä, että hän on eri yhteiskuntaluokasta kuin vaikka minä, niin sitten jotenkin se musta jotenkin tuntuisi ehkä, ei tuntuisi kauhean hedelmälliseltä, että mä niinku lähtisin tavallaan täysin vaan niinku omasta päästä kehittää tollaista henkilöhahmoa ja niinku maailmaa, että kyllä se vaatii sen, että mä niinku pidän silleen korvat auki ja niinku kuuntelen niitä ihmisiä, joilla on tavallaan niinku first hand kokemus tollasesta. Ja sitten ehkä vika-ajatus tästä on jotenkin se, että kyllä se sitten, kun kirja näkee päivänvalon, niin totta kai se jännittää hirveästi, että suuttuuko joku tai niinku pahoittaako joku mielensä. Ja sitten mun pitää tavallaan hyväksyä se ja pitää sitten kohdata se tilanne. Mut sitten jos tällaista niinku miettii sit loputtomiin, niin sitten voi olla sit vaikea tavallaan kertoa yhtään mitään. Että se että joku ajatus on jollekin lukijalle liian kipeä, niin mä voin tiettyyn pisteeseen asti ottaa vastuun siitä, mutta sitten lukijalla on myös niinku jossain määrin vastuu. Kirjoittajalle se on ehkä isompi, mutta joo, nämä ei ole helppoja silleen. Ja sitten kun mä oon jotenkin niin nuori, niin sit mä koen, että
tai että niin keskeneräinen, että miten mulla on tavallaan edellytyksiä puhua näistä teemoista, mutta tällaisia ajatuksia kuitenkin herää. Mielenkiintoisia ajatuksia ja kiitos kun olet kirjoittanut myös vaikeista asioista, että eiköhän se ole myös kirjallisuuden tehtävä nostaa myös lukijalle niitä vaikeita tunteita, että eiköhän meillä ihmisillä niitä ole omasta takaa. Entäs sitten jatko ja tulevaisuus, haluatko kertoa, ootko päässyt kirjoittamaan jo seuraavia asioita? Joo, mä oon työstänyt käsikirjoitusta ja se on tosi kivaa, tai että kirjoittaminen tuntuu tosi kivalta edelleen, mikä on lohdullista, koska kyllä mua pelotti se, että sit kun monta vuotta työstää jotain projektia, niin tuleeko sit sen jälkeen jotenkin semmoinen loputon tyhjyys ja niin kuin, että ei ole mitään sanottavaa, mutta toistaiseksi tuntuu, että on vielä jotain sanottavaa ja silleen, niin kuin tarinoita, joita haluaa kertoa ja teemoja, joita haluaa käsitellä. Ehkä tämä käsikirjoitus, mitä mä nyt työstän, niin se on ehkä luonteeltaan vähän sellainen, että sen haluaa ikään kuin saada, tai tuntuu, että sen on ikään kuin tultava, että mulla jotenkin valtava tarve niin kuin saada se tarina kerrottua, ja sit kun tai jos mä saan sen niin kuin päätökseen, niin sit on tavallaan tällaisia ikään kuin teemoja, joihin mä koen, että mulla on niin kuin velvollisuus tässä ajassa ja tässä asemassa olevana, että mulla on niin kuin velvollisuus tarttua niihin teemoihin, mutta jotta mä pystyn ikään kuin paneutua niihin teemoihin, jotka siellä niin kuin taustalla kytee, niin mun on jotenkin pakko hoitaa tämä pois alta, koska muuten mä en pysty keskittyä niihin teemoihin, mutta niitä teemoja on ehdottomasti luonto ja jotenkin luonnon monimuotoisuus ja sen vaaliminen ja sen puolesta puhuminen ja jotenkin ajatus siitä, että omalla luovalla työllä pystyisi jotenkin edes auttamaan sitä, että ihmisten luontosuhde muuttuisi terveellisempään suuntaan, niin se on jotenkin sellainen ajatus, mistä mä en voi päästää irti, tai että mä en ehkä pystyisi oikeuttaa sitä, että mä kirjoitan, jos mä en tarttuisi tuohon aiheeseen, koska se on niin väistämätön ja ehdoton, koska luonto ja toislaiset on niinku kuitenkin kaiken elämän edellytys ja meillä on vielä paljon opittavaa luonnosta ja toislaisista ja mä niinku ajattelen, että meidän pitäisi siirtyä johonkin vähän toisenlaiseen niinku elämänmuotoon tässä pikkuhiljaa, että tämä niinku teollisen vallankumouksen aika on nyt kestänyt aika pitkään ja se on nyt niinku saanut aika paljon tuhoa ja mielipahaa ja lisää tuhoa ja näin, niin sitten nyt niinku me voitaisiin korvata se vallankumous ehkä jollain ekologisella vallankumouksella tai että niinku voitaisiin alkaa ajattelemaan vähän enemmän niinku, vähän vähemmän ihmiskeskeisesti ja vähän enemmän niinku, kaikki keskeisesti tai että otetaan kaikki lukuun ja otetaan kaikki huomioon ja just tosiaan niin, että ei ajatella ensisijaisesti niin, että mitä ihminen voi oppia toiselta ihmiseltä, vaan että mitä toisenlaisia tavallaan olemassaolon malleja niin kuin voi löytyä myös ei-inhimillisestä ja että miten me voitaisiin antaa näille olemassaolon muodoille tilaa ja miten me voitaisiin jotenkin elää harmoniassa niiden kanssa ja
tämä tarkoittaa niin kuin tavallaan suuria elämäntapamuutoksia, mutta jos me halutaan niin kuin jotenkin pitää tämä systeemi, tämä aika upea systeemi niin kuin yllä, missä niin kuin, on silleen valtava kirjo elämää. Jos me halutaan pitää se yllä, niin sit meidän pitää tehdä jotenkin radikaaleja muutoksia. Ja omalla luovalla työllä haluan jotenkin edistää tätä jotenkin suunnan muutosta. Olipas nyt jotenkin huonosti muotoiltu, mutta ehkä tästä sai kiinni. Kuulostaa upealta, en voi muuta tähän sanoa. Odotan innolla. Meillä alkaa ilmeisesti aika loppua ja joudun jättämään kysymyspaperin nyt syrjään ja saadaan ilmeisesti yleisökysymyksiä. Niin, aika ei lopu, mutta yleisöllä olisi nyt mahdollisuus kysyä jotakin. Kuinka moni ensinnäkin on lukenut tämän kirjan? Aika moni, hyvä. Tämä mikrofoni saisi tullakin täältä vielä. Aha, tämä olikin lyhyempi. Mun täytyy ottaa sulta mikrofoni. Liian lyhyt. Pysty kuljettaa sitä, niin sä saat sitten sieltä. No niin, ensimmäinen. Tuutko tänne lähemmäksi niitä? Hei, mä en ole vielä lukenut sun kirjaa. Mua vaan rupesi kiinnostamaan toi otsikko. Kerrot sä vähän sun kirjan nimestä? Se laajenee. Kiva kysymys. Se viittaa tosi moneen asiaan tässä teoksessa. Ja ehkä mä en halua ihan tyhjentävästi niin kuin purkaa sitä, koska sit voi olla, että se lukukokemus ei ole ihan niin mielekäs, koska ehkä yksi ton nimen niin kuin, jotenkin välineellisistä ulottuvuuksista on se, että se herättää jonkun mielenkiinnon ja sitten lukija voi sit etsiä sen romaanin maailmasta näitä laajenemisia tai sitä, että mikä laajenee. Mutta ehkä semmoinen yleinen laajeneminen, tässä nyt voisi olla vaikka se jotenkin aikuisuutta lähestyvän ihmisen tajunta, joka on vähän sellaisessa niin kuin välitilassa, missä jotain ehkä pitäisi jättää taakse ja sitten jotain pitää niin kuin vastaanottaa ja sitten tällä kertoilla on ehkä vaikeuksia jättää tiettyjä asioita taakse, haluaa pitää niistä kiinni ja sitten on ehkä tiettyjä vaikeuksia ottaa tiettyjä asioita vastaan. Niin joku semmoinen mielikuvituksen tarve pitää kiinni jostain sisäisestä maailmasta ja sisäisistä maailmoista, niin se on ehkä yksi laajeneminen, että se tavallaan pakenee tässä romaanissa ehkä, tämä kertoja pakenee sellaisiin niin kuin ajatusrakennelmiin tai kuviteltuihin maailmoihin tai vaihtoehtoisiin todellisuuksiin, josta se sitten löytää turvaa tai jännitystä joko keskustelun tai sitten tällaisen pohdiskelun kautta. Niin olkoon tässä nyt yksi laajeneminen, mutta siellä on muitakin laajenemisia, joita voi sitten sieltä tarkkaavainen lukija löytää. Mutta tässä on myös tällainen intertekstuaalinen taso, että toi on semmoisen Rebecca Holly-nimisen artistin yhden kappaleen kertosäkeestä. Siellä on semmoinen kappale, joka on tosi upea kappale. Ja siinä on semmoinen kertosää, missä siinä jotenkin tiivistetään tosi hienosti niin kuin elämän luonnetta ja sitten siinä puhutaan, tai siinä lauletaan, että avaruus laajenee ja se laajenee ja sitten mä kuuntelin sitä kappaletta tosi paljon
silloin, kun mä tätä käsikirjoitusta työstin, ja sitten mä ajattelin, että ehkä tämä voisi olla hyvä myös tällainen kunnia-asetus Rebekka Hallille, koska arvostan häntä suuresti. Lisää siellä. Ja Katri Karasma, on hienoa, että on voitu, että milleniaaliromaani voi olla tällainen, että on 20-vuotiaana voitu tehdä tämmöinen oman ajan kuvaus, ihmettelin, kun luin paljon vanhempaa kirjaa juuri ja havaitsin, että klassikkoromaanissa voi olla samoja piirteitä, että tässä on klassikkoromaanin piirteitä, kuten on vuonna 1893 ilmestyneessä Arvid Järnefeltin Isänmaa-kirjassa. Et myös siinä on tosin Malta tuleva, Helsinkiin tuleva Heikki, joka isänsä pakottamana ja pastorin pakottamana tulee Helsinkiin opiskelemaan. Mutta hän kamppailee samojen asioiden kanssa, mitä tässä kirjassa minä kertoja. Että hänelläkin on 2 hahmoa. On Liisa, joka asuu siellä kotitilalla, ja sitten Helsingissä hän tutustuu Fanniin. Ja näiden 2 välillä hän käy mietteitä, mutta se ulottuu sitten. Järnefelt on ollut yli 30, kun hän on julkaissut. Sen takia se sitten menee niin kuin liiankin pitkälle. On hyvä, että lopetetaan tarpeeksi ajoissa, ettei kaikkea kerrota, mitä elämässä tapahtuu. Mutta että selvästi klassikon piirteitä. Kiitos tosi paljon ihanasta palautteesta, tulipa hyvä mieli. Mä en ole toi teos, mihin sä viittasit, mä en ole sitä lukenut, mutta täytyypä lukea. Kiitos. En ole vielä lukenut kirjaa, mutta luen sen varmasti tämän jälkeen. Mun pitää sanoa, että samaistuin tähän kertojaan. Kerroit hänen tarinansa täältä Käpylästä kauas Vallilaan. Mä oon asunut puolet iästäni Vallilassa ja mä oon päässyt tänne sitten loppupuoleksi, että vähän samanlaista kohtelua. Mutta se ei ollut mun pointti, vaan tämä keskustelu, eksistentiaalisten keskustelujen käyminen tässä kirjassa, mistä sä kerroit ja josta ikään kuin kuulin sun puheesta, että olet vähän huolissasi siitä, että loppuuko ne keski-iän tullessa. Niin sä olit hyvä keskustelemaan jo 20 vuotta sitten. Mä uskon, että sä oot vielä 20 vuoden päästäkin hyvä keskustelemaan. Siitä taidosta pitää kiinni, koska se kyllä arkeen helposti hukkuu se eksistentiaalisen keskustelun ikään kuin mahdollisuus ja tarve. Mutta jos siitä pitää kiinni, ja se tarkoittaa sitä, että pitää niistä ystävistä kiinni, joiden kanssa niitä keskusteluja voi käydä, niin ihan varmasti sulla ei ole mitään hätää sen asian suhteen. Tosi ihanasti sanottu. Joo, ja onneksi on kotona myös puheliasta väkeä, niin ne varmasti pitää huolen siitä. Että mä oon puolessa välissä. Ja mua miellyttää tässä se rauha, jolla sä kirjoitat. Mä muistan sitä omaa nuoruutta, nuoret mieskirjailijat, aina pojat pisti aina niin kuin hyvin säpäleiksi kaiken. Ja skandaaleita oli ja kuvaukset oli siihen aikaan niin kuin äärimmäisen rohkeita. Kirjat oli tuhmia niin sanotusti ja se kuului jotenkin siihen aikaan. Mutta ne ehkä sitten myöhemmin niin kuin ryhtyy syvällisemmin ajattelemaan ja tuli näitä elämän ja kuoleman kysymyksiä, mitä tässähän on koko ajan. Ja sitten osa näistä kirjailijoista ja taiteilijoista ja ohjaajista mä oon niin vanha, että mä en ole ehtinyt näihin kaikkiin uusiin niin kuin perehtyä. En mä tiedä, onko mulla aikaakaan nyt enää sen verran, mitä on aikaa, mutta siis, että täällä on näitä klassikoita ja mitään ei
ikään kuin mitään tämmöisiä aiheita, jotka menee ikään kuin syvälle, niin ei kaihdeta. Ja silti siinä on se semmoinen nuoruuden ääni, mutta kuten sanottu, mä oon nyt tässä puolessa välissä, mä jännittyneenä odotan, mitä täällä tulee. Ja mä kysyisin, tämä Milena-nimi, mistä se on mahtanut tulla, siis Kafkallahan oli tämä Milena Jasinska, ja hän oli kyllä ihan toisenlainen hahmo, mutta että mistä se on vähän erikoinen nimi, että viittaa vähän slaavilaiseen maailmaan. Mä oon niin sivistymätön, että mulla ei nyt ollut tässä mitään Kafka-ulottuvuutta. Mä joudun antaa niinkin tylsän vastauksen kuin, että musta Milena on vaan hirveän kaunis nimi, ja mä jotenkin ajattelin, että se nimi jotenkin näyttää tältä henkilöltä, että siinä ei ollut ehkä sen syvempää siinä ei ollut ehkä sen syvempää ulottuvuutta. Toki ehkä sitten semmoinen kertoo ajasta, että nämä henkilöiden nimet ei ole silleen supisuomalaisia, että siellä on ehkä vähän silleen kansainvälisempiä nimiä, mutta tuosta sun ensimmäisestä pointista, niin ensinnäkin kiitos tosi paljon sun palautteesta. Oli tosi ihana kuulla. Ja tää tuhmien mieskirjailijoiden traditio, mihin sä tässä viittasit, niin mä ehkä tiedän, mistä sä puhut, ja mä olin tosi huojentunut, että tässä mun kirjan vastaanotossa niin tätä ei ikään kuin niputettu sen tradition jatkeeksi, koska mä en mä ehkä ajattelen, että se on ehkä vähän semmoinen röyhkeä nuorten mieskirjailijoiden traditio voi nyt ehkä antaa sitten tilaa jollekin muulle. Toi Pontus Purokuru sanoi tuossa podcastissaan, se lanseerasi sellaisen termin kuin pippelisankarikirjallisuus, ja sillä se viittaa just tällaiseen sellaiseen kirjallisuuden traditioon, missä on nuori jotenkin vauhdikas mies, jolla on irtosuhteita ja joka on ehkä vähän ylimielinen ja pröystäilee ja briljeeraa ja brassailee, niin johon ehkä esimerkiksi vaikka abiturientti menee, Harri Sirolan abiturientti, jos täällä on jotain Harri Sirola faneja, niin on nyt pahoillani tästä vertauksesta, mutta sitä mun mielestä Pontus käytti, ja sitten kun Majander kritiikissään ei verrannut mua Harri Sirolaan, niin mä olin ihan tyytyväinen siitä, mutta joo. Tuli mun tuntemaan kyllä uusi Pontus Purokuru. Olen jopa niin kuin tavannutkin, että en mä ihan nyt ole out ilmeisesti. Ja mullekin tuli mieleen, että hän olisi nimenomaan tämä nuori vihainen mies, mutta ei ehkä kuitenkaan. Vieläkö kysymyksiä? Tämä ei ole kysymys, mutta kun sä viittasit, että sä oot sivistymätön, niin mulla jotenkin heti tuli mieleen, kun meillä oli yksi lauluilta, jonka teemana oli yleissivistävät laulut. Ja ensin piti käydä varsinkin tunti ainakin keskustelua siitä, että mikä kuuluu yleissivistykseen. Myöhemmin Sibelius Akatemiassa elämäntyönsä tehnyt mies sanoi mulle, että sehän on helppo määritelmä. Yleissivistykseen kuuluu kaikki, minkä minä tiedän. Toi on, joo, pitää ajatella noin tästä edes. Joo. Nyt on varmaan aika kiittää teitä, ja tämän jälkeen täällä siis myydään kirjoja, suosittelen lämpimästi. Tämä on tärkeä teos. Mutta kiitos.